Otetaanko tää toiseksi kerran? Toinen kerta, joo. Toinen joo. Leiri. Tosi se ensimmäinen leiri oli viime viikolla. Niin joo. Ja just sitten. Metsässä se on. Olisiko kuues? Joo. sit tulee ongelma. Mäkin on ollut aina. Mä oon. Pari helpompi sanoa, että mä oon ollut vuodesta 87. Joo, eli aika paljon. No muutama leiri on tullut. Siitä kun vaan rupee laskemaan. Niin siellä kun on raittiusleiriä ja hiippuntaleiriä ja suurleiriä ja sitten niitä, jotka on vuokrannut paikan ja ostanut huollon meitä partiolaisia, 4H-laisia. Joo. Miksi te olette aina tullut tänne takaisin hommia? Onko se rahastakin vai? No ei todellakaan, että me ollaan ihan ruokapalkalla täällä. Mutta mä uskoisin, mä vastaan nyt ihan Jussinkin puolesta tässä, että me ollaan kaikki pääsääntöisesti tämän talon vanhoja opiskelijoita. Ja me ollaan itse saatu jotain partaharjusta semmoista elämänkokemusta ja me ollaan tällä tavalla halutaan välittää sitä partaharjulaisuutta eteenpäin. Palvellaan näitä leiriläisiä täällä huollossa. Joo. Kuinka monta teitä on? Oletteko te vain 300 vai onko täällä jotain muitakin vielä? Meitä on kaikkinensa 6 aikuista ja 4 lasta täällä. Joo. Pitäisikö teitä olla sun mielestä enemmän tai vai onko tämä ihan sopiva määrä? Tälle leirille riittää just tämä sopiva määrä. Sitten kun on suurleiri, niin sitten kaksinkertaisesti tämän porukka, vaikka leiri viisinkertaisesti. Joo. Onko teillä omasta mielestään mitä voisi huollossa vielä parantaa tai semmoinen? Nyt ei paha. Huoltoautossa voisi olla semmoinen sähkökuljettajan tuoli, jossa on 4 muistipaikkaa. Ja se tuoli niinku. Joo. Ajattelepa, kun Tea lähtee rattiin ja sitten seuraavaksi minä yritän sinne väliin ja sovinko. Se on ehkä parannettava asia, mutta muuten ei. Joo, eli vaan niinku välineissä. Välineissä. Joo. No, ei mulla vissi ollut enää muuta. Ainakaan me ei olla tänne merkitty mitään muuta. Et se oli varmaan sit siinä. Kiitoksia teille. Kiitos.